Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along. Hello, mate, hello, sen nimi on Jontalaks ja tervetuloa uuden videon pari tai videon aiheena on, että mukavaa sunnuntaina. Joo, nyt on sunnuntaina. Sunnuntain kunniaksi mä niin vaihdan järjestystä taas. Oi. Naksahti taas ikävästi. Joo. Nyt on sunnuntai. Mitä päivämäärä nyt on? Se on 23. päivä. Näin on. Vai että piti sitten vaihtaa järjestystä? Joo, mä kuvasin siitä video, kun mä tein sen järjestyksen, että joo. Joo. Mä luulen, että siivouksessa menee muutama tunti, mutta ei mennytkään. En tiedä, laitanko Instagrami, mitä kuvaa tästä, että nyt on uusi järjestys taas. Tai jotain, en mä tiedä. Ehkä en laita, ehkä joo. Katso nyt. Tänä pitäisi jossain vaiheessa laulakin ja en ole vielä laulanut. Joo. Mut joo, tää video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Tilaa kanavaa!